Minä olin täällä ihan korkealla katolla, mutta sain tuon. Aha, tulee snippua niitä vitun kattoilta. Joo, sillä seisoo kolme ukkoa. Mitä mä... Mä oon vähän jumissa tässä. Yks hyppäs alas. Toinen. Joo, mä oon jumissa tällä laatikolla. Voi vittu, tää on kyllä taas. Yks on downis. Joo. Mä pystyn liikkuu tästä laatikolta mihinkään. Kiva. Joo. Tuottaa mun massit tästä kaupalta. Mä kuolen tähän. Miten? No en mä pysty liikkuu tästä kaupalta. Tää on jumissa täällä. Tappakaa pittu, mut sitä katoo tätä. Phantom cash here. Mä en tiedä miten tää niinku jumissa tässä. Se on se kaupan sisällä. Niin. Sun jalat on maan sisällä. Nois, hyvä peli. Tää ei pysty lataamaankaan tää ja... Saakohan siitä mitenkään pois? Nee. Mä ostan sen loadelta. Haluuks et mä heitä loadeltiin silleen, että sä saat sen? Ei. Tossa. Tuolta tulee sit vihun niin, kanssa. Jos mä olisin heittää sen sun päälle. Sä olisit kuollut siihen. No, mä sitten puhutan tässä koko peliin. No. Saiks sä aseet siitä? Sain. Soti tossa vihua. Vittu, tää on kyllä hienosti tehty peli. 49 metriä. Oh, joo. Joo. Pitäisikö ne houkutella tänne? Tää tulee tuolta. Yks tää on. Yks on se tiellä. Joo. Auto on tekenyt. Niin, joo, sen auto on taas. Ihmit pois käkettyä siltä. Tässä on yks nokkaampi. Ihmit pois täältä. Tää yksi juoksi johonkin. Mites humpi pärjäilee siellä? Tappaako vaan tappaa itteeni siihen elossa? Kokeen. Näin näköi. Onks sul toista? Lalli sinne laskeutuu. Tulee tuolta. Ja tos. Eiks kukaan sen on nyt tuu tappamaan sen? Ei. Ota se Claymore ja ammu sen. Ei pysty ottaa. Aja. No nyt pystyy. You vittu kun loppuu panokset kaikista ensin. Lapsikin herää, ei nyt tei. Eikö se Claymore toimi? Ai tappaa multa peltejä tosta. Joo. Ja siis sun luona vi... Tiin kaipa. Sillä on kamaa tossa käy hakemassa. Vittu, pitäköhän mun tulla nyt täältä alas vihdoin? Onks sä mitään naatteja tuo mulle, niin mä tapaa itselleen. Jotain millä mä olisin tappeet toi itse. Miina. No.
En mä saa loadoutille. Ei se aina pelit sit. Joo. Tuolla menee taas viumia tuonne nyt alas. Yläilmaan. Tai se no niin, nyt nosta mut. No niin. Alkaan tää homma. Pötkät pikkusen. Mä annan kaikki vehkeet sulle. Vittu mikä kauppa saa. Tarviiks sä jotain? Pelte ois pu... Tais joku viiennä. Ja 6 tonnia.